Nopeasti määriteltynä kansalointi tarkoittaa sitä, että me pyritään asettamaan julkiset tahot, kuten yksilöt tai yritykset tai järjestöt vastuuseen niiden ongelmallisesta toiminnastaan. Ja ajatuksena taustalla on ehkä se, että meillä on niinku kollektiivista valtaa suhteessa näihin julkisiin toimijoihin ja me pystytään muistuttamaan näitä toimijoita niiden niinku siitä julkisen vallan tuomasta niinku vastuusta. Cancel-kulttuurihan ei tällä, jos ajattelee niin tällä tavoin, niin cancel-kulttuurihan ei ole mikään uusi asia. Sinänsä, että me ollaan toisaalta, me ollaan asetettu tai laitettu ihmisiä niin kuin julkisesti häpeämään jo myöhäiskeskiajalla häpeäpaaluihin ja niin edelleen. Ja yritysboikotointikin on ollut niin kuin historiallisesti läsnä meidän kulttuurissa jo pitkään. Mutta ehkä just niin kuin some on tuonut sellaiset niin kuin tietynlaiset lisäkierrokset, joka on sitten niin kuin tehnyt cancel-kulttuurista niin kuin cancel-kulttuurin. Tästä aiheesta on siis välillä haastava keskustella, koska meillä on yksi mielestä määritelmä sille, mikä on cancel-kulttuuri. Toisaalta huomioon ottaen, kuinka Suomessakin itse pelkää niin paljon tätä cancelointia, niin on vaan mielenkiintoista, että meillä on kansanedustajistossa ja kunnallisvaltuustoissakin ihmisiä, jotka on tehnyt julkisesti rasistisia kommentteja. Niin mä välillä vaan mietin, että missä on tämä paljon puhuttu cancel-kulttuuri, kun sitä tarvittaisiin. Mutta vitsit sikseen, mä sanoisin, että cancel-kulttuurin ja hyväntahtoisen kritiikin ero on se, että toinen pyrkii tuomaan ongelmakohdat näkyviksi ja tarvittaessa tuomitsee ne. Ja toinen pyrkii laajamittaiseen henkilökuvan lokaamiseen. Ja siinä on suuri ero. Ja musta tuntuu, että joskus ihmiset näyttää sekoittavan tämän mulle kiihkouskovaisena näyttäytyvän toiminnan vastuun ottamiseen. Vastuunottoon ylipäänsä. Mun mielestä cancel-kulttuuri on aika hämmentävä asia nykyään. Se on aika laaja juttu ja se on muuttunut todella paljon siinä aikana, kun sitä tässä nyt on viimeiset vuodet ollut. Alkuun se oli tosi paljon sitä just, että otettiin tapetille ne asiat, jotka oli selkeitä, yksinkertaisia ja nopeita. Ja nyt se on oikeastaan niin kuin kehittynyt niin paljon, että nykyään mun mielestä ei enää niin paljon puhuta cancel-kulttuurista, vaan nyt puhutaan enemmän niin kuin oikeastaan vaan internet-käyttäytymisestä, johon on vaan tullut se, että oikeastaan kaikki tarkkailee ja tutkii toisten käyttäytymistä ja aikaisempaa käyttäytymistä ja miettii, onko se nykystandardien mukaista. Siinä on hyvät ja huonot puolensa. Mun mielestä on todella tärkeä, että näistä asioista puhutaan ja niin kun oikeasti yritetään muovata tästä meidän yhteisestä ihanasta maailmasta parempi paikka. Sitten taas välillä mua hämmentää sen takia, koska tämä on niin laaja asia kuin netti, eli niin laaja kuin maailma, niin siihen liittyy myös väärinkäyttäjiä, väärinkäyttäytyjiä itse sen cancel-kulttuurin sisällä. Eli semmoisia ihmisiä, jotka tarkoituksella vähän niin kuin tuntuu hakevan vaan negatiivista ja etsivän sitä. Ja sitten niiden perusteella yritetään viedä ihmisiltä työ. Tuntuu, että cancel-kulttuurin määritelmä riippuu nykyään vähän siitä, että mistä päin sitä ilmiötä oikein katsoo. Osa mielestä se on suurin uhka meidän sananvapaudelle ja demokraattiselle järjestelmälle, kun sitten taas osan mielestä koko kulttuuria ei ole olemassakaan. Mä pidän cancel-kulttuuria yhtenä isoista ongelmista suomalaisessa yhteiskunnassa yhdessä niin kuin woke-ideologian ja intersektionaalisen feminismin kanssa, koska nämä kaikki aatesuuntaukset perustuu ihmisten hiljentämiselle ja vaientamiselle. Cancel-kulttuurissa sä haluat ihmisen pois julkisesta tilasta, jos hän on eri mieltä kuin sinä. Ja tietysti ongelmana on se, että ihmiset alkaa myös sensuroida itseensä. Pelkää sitä, että joku ottaa työpaikalle yhteyttä tai ura tuhoutuu tai sut luotaan, niin sit sä et enää uskallakaan sanoa, mitä sä oot mieltä. Jolloin tavallaan se julkinen tila kaventuu ja sananvapaus kaventuu ja tää on tosi huolestuttavaa mun mielestä. Olisi hyvä aika tehdä selvää, mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Musta tuntuu, että monia erilaisia ilmiöitä yhdistetään tämän väittyn cancel-kulttuurin alle. Onko cancel-kulttuuri esimerkiksi sitä, että yritys vaihtaa tietysti brändinsä kuvastoa vastaamaan nykyaikaa, vai onko cancel-kulttuuri sitä, että ei ole enää suotavaa käyttää sanoja, jotka olivat ennen sosiaalisesti hyväksyttyjä? Vai onko cancel-kulttuuri sitä, että vaikka vuosien vanhoista tweeteistä tai teoista tulee nykypäivänä sanktiota, kuten vaikka työpaikan menetys, opiskelijoiden paikan menetys, sosiaalinen syrjintä, kasvojen menetys, ja näin edespäin. Koska mun mielestä se cancel-kulttuuri, jos se sillä haluaa kutsua, on lähinnä tuota jälkimmäistä. Mun mielestä Suomessa ei oikeasti ole cancel-kulttuuria siinä mielessä, missä se englanninkielisessä maailmassa tunnetaan.
Pohjois-amerikkalainen yhteiskunta, some- ja mediaympäristö on hyvin erilaisia kuin meillä, ja siellä voi aidosti järjestää vaikkapa potkut jollekin ihmiselle aika nopeasti sen perusteella, mitä ihminen twiittaa. Suomessa muun muassa kiitos meidän työlainsäädännön, todella harvoin käy niin, että ihminen menettää työmahdollisuutensa sen takia, että tekee virheen, twiittaa harkitsemattomasti tai muuta tällaista. Mä oon itse puhunut sen sijaan toksinen parvi-ilmiöstä canceloinnin sijaan. Mä tarkoitan tällä sitä, kun suuri joukko ihmisiä samanaikaisesti alkaa esittää vaatimuksia ja kritisoida yhtä ihmistä. Näissä tilanteissa usein on niin, että tämä, jolle vaatimuksia esitetään, on tili, jolla voi olla joitain tuhansia seuraajia ja siten ns. Iso platformi. Oikeasti parin tuhannen seuraajan tilit ei kuitenkaan ole isoja, eikä tämä ihminen luultavasti tee somea ammatikseen, eikä sillä ole mitään tiimiä tukemassa sitä. Suurin osa somehyökkäysten kohteena olevista on ihmisiä, joilla ei ole kovin paljon vaikutusvaltaa. 100 palautetta samasta asiasta tuntuu täysin kohtuuttomalta ja voi viedä myös innon toimia ylipäätään. Mä näen suurimpana tämän kulttuurin ongelmana sen, että ihmistä alkaa pelätä poliittista osallistumista, koska ne pelkää, että ne ei osaa kaikkia jatkuvasti muuttuvia sääntöjä ja termivalintoja. Tällainen tosi tarkka ihmisten käytöksen vahtiminen ja palauteryöpyt vie ihmisiltä intoa edistää tärkeitä asioita. No jos katsoo niin kun sen cancel-kulttuurin päämääriä, niin se ei ehkä ole tapahtunut ja silloin voi miettiä, että koko kulttuuri ei ole olemassakaan. Mutta samaan aikaan ihmiset tutkimustenkin mukaan pelkää osallistua somekeskusteluihin juuri sen takia, että ne pelkää tulla canceloiduksi, joten silloin voidaan ajatella, että tämä kulttuuri on kyllä todellinen ja niin kuin aiheuttaa meissä tietynlaista toimintaa. Monet väittävät, että cancel-kulttuuri olisi jotenkin niin kuin mennyt liian pitkälle, mutta mun mielestä se on vähän sellaista niin kuin turhaa uhriutumista jotenkin. Nykyään ihmiset joutuu suurempaan vastuuseen sanoistaan, koska yhä useammalla ihmisellä alustoilla, somealustoilla on ääni. Ja jos sanoo jotain, varsinkin isolla alustalla, niin siinä on myös vastuu. Ja sitten tämä vastuu, mikä tulee tämmöisenä, niin kuin, minkä mukaan tulee tämmöinen kritiikki, se saattaa joistain tuntua siltä, että nyt hiljennetään ja canceloidaan, kun joku sanoo, että näin ei saa sanoa. Mä oon itsekin saanut someyleisön vihat niskaani, ehkä lähden siksi, että mä teen paljon uskontokriittistä sisältöä. Ja voin kyllä sanoa, että se ei ollut mikään maailman mieluisin kokemus. Siinä vaiheessa, kun siihen tuotiin mun työpaikka, mun perhe, musta levitettiin ihan uskomattomia huhuja ympäri internettiä, niin siinä vaiheessa se ei ollut enää kritiikkiä, vaan jotain aivan muuta. Ja kun moni sanoo, että cancel-kulttuuri voi edistää sosiaalista oikeudenmukaisuutta, niin mä näen, että se voi myös tehdä jotain täysin päinvastaista. Koska kuinka moni ihminen uskaltaa ylipäänsä mennä kertomaan mielipidettään, jonne voi saada noin massiivisen vastareaktion, joskus jopa syystä, jotka on heille itselleen täysin tuntemattomia. Se voi pahimmillaan johtaa siihen, että meillä ei ole niin paljon mielipiteiden moninaisuutta, mikä on mun mielestä todella, todella suuri ongelma. Toki on semmoisia ihmisiä, jotka ei mun mielestä ansaitse mitään alustaa ja joita kohtaan ei tarvitse tai pidä olla millään tavalla myötämielinen. Esimerkiksi seksuaaliset hyväksikäyttäjät. Sitten on semmoisia ihmisiä, joilla on todella ongelmallisia toimintamalleja, esimerkiksi mitä tulee rasmiin, ja ne jatkaa niitä, vaikka heitä on heidän käytöksensä ongelmallisuudesta informoitu, eikä se käytös ole jäänyt sinne menneisyyteen. Vaikka mä itse haluan uskoa siihen, että meidän pitäisi olla anteeksi antavaisia ja meidän pitäisi antaa ihmiselle tilaa kasvaa, niin pitää kuitenkin ymmärtää se, että vähemmistöllä ei ole mitään velvollisuutta antaa anteeksi ihmisille, jotka on heitä kohtaan joskus rikkonut. Ja vähemmistöllä ei ole mitään velvollisuutta olla tällaisia ihmisiä kohtaan, mitenkään kohtelias tai myötämillinen. Että sekin pitää ymmärtää. Tämä on tosi vaikeaa ja sen takia tästä on tosi vaikea itse puhua, koska jotenkin monissakin tapauksissa on hyvin vaikea sanoa. Ei voi tietenkään tietää, miltä asiat muista ihmisistä tuntuu, mutta silleen vaikuttaa, että monesti se reaktio ei ole, että yritetään korjata se, mitä on tapahtunut, vaan yritetään lopettaa se ihminen tekemästä mitään. Se, mikä on ollut aina niin kuin mielenkiintoista, kun esimerkiksi seurannut Twitterissä ihmisten käyttäytymistä, on se, että se tuntuu vähemmän ja vähemmän koko ajan, mitä enemmän tämä aika kiristyy ja tulee koko ajan jotenkin enemmän negatiivista, jota nämä algoritmit totta kai meille just yrittää sylkeä vaan enemmän ja enemmän, koska ne saa meistä sitä kautta enemmän klikkejä. Ja koska me ollaan viimeiset pari vuotta nyt tässä oltu sisällä, eli vaan enemmän ja enemmän someessa ja kännykäessä, niin tuntuu, että me ollaan pikkuhiljaa vaan monissa tapauksissa jotenkin kadottamassa se ajattelu, mitä esimerkiksi poliisit joutuu tekemään, kun ne tekee rikostutkinnan. Okei,
nyt ollaan pisteessä, että näin on tapahtunut. Mitä tapahtui ennen tätä, joka johti siihen? Oliko tämä missä yhteydessä ja milloin? Tästä on tosi vaikea sen takia puhua, koska nyt on todella paljon keskustelua erinäisistä tapauksista. Ja sen takia just kun mua kiinnostaa keskustella tästä vaan tämmöisen yleisenä käsitteenä, niin on tosi vaikea olla antamatta väärää kuvaa myöskään siitä, mitä mä itse esimerkiksi tästä ajattelen. Mä vaan toivon, ja mun mielestä niin kun tärkeä asia tässä on se, että tehdään vähän semmoista tutkintaa, eikä mennä suoraan siihen huutamiseen. Yritetään vaikuttaa siihen tapahtuneeseen huonoon asiaan. Yritetään korjata se, annetaan sille ihmiselle myös oikeus sanoa oma mielipiteensä siitä. Mutta some on myös mahdollistanut sellaisen moniäänisyyden ja sellaisen, että nykyään julkiseen keskusteluun pystyy osallistumaan myös muita kuin niitä, jotka on ehkä perinteisesti osallistunut näihin keskusteluihin. Naisilla ja marginalisoidulla ryhmillä on niin kuin, nykyään hieman helpompi pääsy mukaan tähän keskusteluun. Ja mä ymmärrän, että ne tahot, jotka on perinteisesti sitten nauttinut siitä julkisesta areenasta ja julkisesta tilasta ja sen tuomasta vallasta, niin mä ymmärrän, että heitä yhtäkkiä pelottaa se, että he joutuvatkin mahdollisen kritiikin kohteeksi. Mun omasta näkökulmasta ehkä niin cancel-kulttuuri on niin kuin todella hyvää tarkoittava ilmiö, joka niin kuin pyrkii muokkaamaan nimenomaan niin kuin rakenteita. Mutta sitten somen logiikka on ehkä tehnyt siitä niin kuin ongelmallisen. Tai tuonut sen niin kuin yksilökeskeisyyden ja sellaisen moraalipoliisina toimimisen niin kuin siihen mukaan siihen ilmiöön, joka ei niin kuin edistä asioita ollenkaan. Tietysti kolumnistina mä saan tosi paljon palautetta. Mä saan per kolumni satoja, usein tuhansia palautteita, joista monet on tosi aggressiivisia. Mun työnantajia tätä yhteyttä vaaditaan mulle potkuja ihan jatkuvasti. Ja se on tietysti hankalaa ja epämiellyttävää, mutta siihenkin tottuu. Ja pitää vaan luottaa omiin työnantajiin, että ne ei anna periksi semmoiselle painostukselle. Ja mä toivoisin, että ihmiset ei säikähtäisi niin paljon sitä sosiaalisen median aggressiivista ja inhottavaa palautetta, koska se on kuitenkin vaan sanoja. Ja ne sanat ei voi tehdä sulle oikeasti yhtään mitään, että sä itse anna niiden tehdä. Mitä pitempään itse on ollut kolumnisti ja kirjoittanut kolumneja, joista tulee hirveän aggressiivista palautetta, niin sen enemmän se nahka paksuuntuu. Ja lopulta siihen on jo niin tottunut, ettei se enää kauheasti edes tunnu. Se ei ole niin vaarallista. Mä itseäni ei ole arvosteltu juurikaan. Mä saan aika vähän mitään vihaa, mutta kyllähän sitä somessa näitä kohuja niin sanotusti nousee tosi paljon, ja monia vaikuttajia, esimerkiksi joilla on iso alusta, niin arvostellaan tosi paljon heidän sanomisistaan. Usein nämä kaikista niin kuin isoimmat keissit, missä sitten tästä känselöimisestä puhutaan, niin on kuitenkin ihan silleen validia kritiikkiä, joka tulee esimerkiksi jostain vähemmistön puolelta, tai sitten jos joku on sanonut vaikka jotain naisvihasta, niin sitä kritisoidaan. Niin mä en näe näitä mitenkään sillä tavalla ongelmallisena, että tällaista tapahtuu. Vaan se on nimenomaan oikein, että me huomataan tämmöisiä ongelmallisuuksia ja puututaan siihen. Ja sitten kun meillä jokaisella, tai melkein jokaisella on nykyään joku somekanava, missä me voidaan laittaa tämmöistä kritiikkiä, niin se on mun mielestä hienoa, että me voidaan sitten niin kuin käydä sitä keskustelua yhdessä. Toki joskus nämä tapaukset on sellaisia, että missä tulee vaikka tämmöinen kohu, että joku on sanonut jotain epäsopivaa, niin sitten tämä lähtee vähän laukalle ja sitten sitä sanojaa niin aletaan lähestymään esimerkiksi tappouhkauksin, niin sehän nyt sanomattakin on selvää, että se ei millään tavalla ole ok, eikä minkään niin kuin hyvän kritiikin tunnusmerkki ole tappouhkaukset. Näistä hyökkäyksistä ja keskustelusta tulee jopa sellainen olo, että niissä unohtuu ne oikeudenmukaisuustavoitteet, joita oikeasti ajetaan. Mun on välillä vaikea ymmärtää, miten paljon aikaa ihmiset käyttää toisten aktivistien sanavalintojen ruotimiseen. Mä mietin joskus, esitetäänkö kritiikki muille aktivisteille just siksi, että toiset aktivistit kuuntelee näitä kritiikkejä, kun taas oikeita vallankäyttäjiä ei juurikaan kiinnosta meidän kritiikki. On myös hyvä muistaa, että tämä toksinen kulttuuri ei ole vaan sellaista, että valkoiset miehet valittaa, kun mitään ei saa sanoa. Myös vähemmistöihin kuuluvat kärsii siitä, että on tosi tiukat raamit sille, mitä ja miten asiat pitää ilmaista. Mä oon saanut hetkellisesti isoja ryöppyjä palautetta ja vaatimuksia, erityisesti silloin, kun mä oon kyseenalaistanut tällaisen toksisen kulttuurin ja nostanut esiin sen tuottamaa haittaa. Mua on haukuttu, mun motiveja on kyseenalaistettu ja mun nimi on trendannut joissain somekanavissa.
Se on tuntunut älyttömältä suhteessa siihen, miten maltillisia asioita mä oon kuitenkin nostanut esiin. Mä koen, että aktivisteilla on aidosti ongelma sietää erimielisyyttä. Kun joku sanoo, että meidän pitäisi kunnioittaa ihmisten rajoja, yleensä ajatellaan, että tämä ihminen on varmaan itsekin sortaja, kun vaatii tällaista rajojen kunnioittamista, ja että aktivistien toimintatavoissa ei kerta kaikkiaan voi olla mitään pielessä. Helposti siis se, että kritisoi jotain aktivistien keinoja, nähdään ikään kuin sotatoimena aktivisteja vastaan. Mä oon itse ollut aikamoinen toisten käytöksen ja sanavalintojen vahtija ja yksittäisiä ihmisiä tikun nokkaan nostava poliisi aiemmin. Tämä on mun mielestä silloin ihan ok, kun on kyse jostain julkisuuden henkilöstä, jolla on ehkä valtaa ja joka kykenee puolustautumaan ja jolla menee vaikka taloudellisesti hyvin. Mutta välillä mä oon kyllä myös ollut omia somekommentoijani kohtaan aika ikävä ja tästä mä en ole ylpeä. Mä oon halunnut jättää tämän toimintatavan taakseni ja luoda lempeämpää ja inhimillisempää tapaa toimia, aina siinä kuitenkaan onnistumatta. Itse en puutu mihinkään tämmöisiin sanomishommiin internetissä, mutta sille, että vaatisin nyt korjauksia, mutta aika paljon tämmöisiä huumorivideoita teen, jossa sitten kyllä aika selkeästi osoitan kritiikkini. Ja nämäkin saattaa joidenkin mielestä sitten olla semmoista turhan kärkästä kiusaamista. Ja jos siis jossain vaikka ollaan rasistisia tai transfobisia, niin kyllä mä voin sanoa, että sellaiset tekstit vaikka vaan pitäisi poistaa. Ja itse tutkijanakin niin kun mä koen, että joka kerta kun mä jotain julkaisen someen, niin se jännittää mä ihan hirveästi, koska mä asetan itseni mahdollisen kritiikin kohteeksi, nimenomaan julkisen kritiikin kohteeksi. Mutta sitten toki se on niin kun, mulla on niin kun myös tutkijana vastuu sitten niin kun kuunnella ihmisten mielipiteitä ja kuunnella ihmisten ajatuksia siitä tutkimuksesta, mitä mä teen. Ja mä näen sen sellaisena niin kuin mahdollisuutena oppia uutta ja muokata omaa tapaa toimia tässä maailmassa. Ja mä ehkä niin kuin toivoisinkin, että ihmiset sen niin kuin canceloimisen pelkäämisen sijaan niin pohtisi sitä, että jos joutuu kritiikin kohteeksi, niin aina on mahdollisuus oppia siitä ja muuttaa toimintaansa. Ja muistaa, että cancel-kulttuurissa on niin kyse aina rakenteiden muuttamisesta eikä yksilöiden tuhoamisesta. Somen keskustelukulttuuri varmaan parani sillä, että me vähän hiottaisi niitä kaikkia juttuja, mitä me siinä laitettaisi. Eli mietittäisi 2 kertaa, että kannattaako tätä postata, varsinkin jos on joku tämmöinen arempi aihe kyseessä, vai laittaako sitten vaan tiedätkö, kaiken menemään suoraan täältä suoraan sinne. Lisäksi auttaa tosi paljon kaikille omien etuoikeuksien tarkastelu, että ei esimerkiksi valkoisena ihmisenä ala määrittelemään mitään niin kuin rasismin kokemuksia sille, että ei kyllä ole Suomessa rasismia tyyppisesti. Sehän nyt on vaan täyttä paskaa. No, keskustelukulttuuria somessa mä parantaisin sillä tavalla, että mä toivon, että ihmiset muistaisivat, että siellä netin päässä on myöskin ihminen. Että jollakin saattaa olla huono päivä ja jollakin saattaa olla huono hetki tai sit sä oot ehkä ymmärtänyt väärin. Että ei aina mentä sen pahimman mahdollisen tulkinnan kautta. Et mä painotan tuolla sosiaalisessa mediassa kyllä suopeaa tulkintaa. Et mietitään, että mistä se ihminen saattaa olla lähtöisin. Tarkoittaako se niin pahaa, miltä se saattaisi kuulostaa yhdessä twiitissä tai yhdessä kirjoituksessa. Ja ajatella, että ehkä hänelläkin on ollut huono päivä. Parantaisin keskustelukulttuuria vetoamalla, että ihmiset ei vaadi toisintaan niin helvetisti. Että pienistä virheistä ei rangaistaisi ja että me opittaisi käymään keskusteluja enemmän kasvokkain. Meidän kaikkien olisi hyvä oppia myös se, että lopulta me ei voida saada ketään ihmistä pyytämään anteeksi niin, että se tarkoittaa sitä, tai muuttamaan käytöstään aidosti millään vaatimuksilla. Se on ihmisen oma asia ja oikeat muutokset vaatii aina oman motivaation. Me voidaan tuoda esille eri tavoin, millaista asiat on esimerkiksi haitallisia tai loukkaavia, mutta ihmiset päättää itse. Ja sitten yksi tärkeä parannus keskustelukulttuuriin voisi olla se, että esimerkiksi yritysten sometileillä olisi tämmöiset moderoijat, jotka sieltä sitten niinku poistelis kommentteja, eikä siis mitään niinku vääriä mielipiteitä, vaan nimenomaan niitä kunnianloukkauksia lähenteleviä vihakommentteja ja vihapuhetta, niin sitten sinne jäisi se rakentava hyvä kritiikki. Tärkein olisi se, että kuuntele. Kuuntelemalla. Kuuntelu on kaiken A ja O. Ja voin itsekin sanoa, että mä en ole aina kuunnellut. Mun somekäytös ei ollut aina ihailtavaa. Ei nykyäänkään ole aina ihailtavaa, mutta se olisi se tavoite, että me kuunnellaan sitä vastakkaista osapuolta. Ja joskus ihmisillä on myös sellaisia ennakko-oletuksia siitä toista osapuolista, ja sitten ne lukee tämän ihmisen laittaman esimerkiksi kommentin somessa siten, miten hän ei ole sitä tarkoittanut, koska sillä on tiettyjä ennakko-oletuksia siitä, mitä hän tarkoittaa sillä kommentillaan. Ja mäkin olen joskus sortunut tähän virheeseen, mutta me voidaan kaikki aina oppia. Eli siis tärkeintä on se, että sä yrität kuunnella monet,
niin kuin väärinymmärrykset voidaan välttää somessa ihan tosielämässäkin vaan sillä, että me yritetään ihan vilpittömästi kuunnella. Liian usein nämä somen keskustelut perustuu siihen, että voitetaan vastapuoli, vaikka se vastapuoli olisikin loppujen lopuksi sunkaan samaa mieltä. Toisaalta mä toivoisin, että ihmiset aina välillä miettis, onko asiat lopulta niin haitallisia kuin me nykyään usein ajatellaan. Mä oon välillä saanut esimerkiksi palautetta jostain mun meemeistä, että jonkun ihmisen tulkinnan mukaan ne voidaan nähdä loukkaavina, ja välillä nämä tulkinnat tuntuu aika subjektiivisilta ja hatusta vedetyiltä. Mun mielestä tulkinnanvaraisissa tapauksissa ihmiset vois myös antaa välillä asioiden olla, tai ainakin arvioida, miten isoista asioista on kyse. Mä itse uskon, että luomalla vahvempia ja luottamuksellisempia siteitä toisiimme, me päästään paljon pidemmälle kuin jatkuvasti vahtimalla toistemme käytöstä ja pitämällä yllä tiukkoja sääntöjä. Keskustelut olisi aika tärkeitä, koska sillä, että kun Twitterissä just katsoo ihmisten huutamista, se on aika muutama merkki. Tää on just syy, minkä takia mä esimerkiksi tykkään ees sopii vaikka, että on menossa näkee jotain, niin mä haluaisin tehdä sen puhelimessa enkä viestillä. Koska vaikka puhelimessakin on se, että sä et näe sitä ihmistä, niin sä sentään saatana kuulet, miten se sanoo asiat. Sä pystyt vähän päättelemään siitä, mitäköhän se tarkoittaa näillä. Mutta kun sä luet vaan jonkun tekstin ja sit sen perusteella, tämä ihminen on nyt tätä, mitä se sano näillä muutamalla merkillä. Se aiheuttaa tosi nopeasti todella paljon väärinkäsityksiä, väärinymmärryksiä, joka aiheuttaa lisää niin kuin negatiivisuutta. Se, miten mä parantaisin tätä keskustelua ja tätä kulttuuria, olisi se, että me oikeasti yritettäisiin antaa toisillemme mahdollisuus ja yritettäisiin ymmärtää toisiamme. Se kulkee kumpaankin suuntaan. Ne, jotka on kanseloimassa ja ne, jotka tekee näitä vitun typeriä asioita, niin ne vois myös yrittää silleen, että ehkä en tekisi. Yritetään keskustella yhdessä se kaiken keskiössä, koska kukaan ei opi sillä vaan, että sille sanotaan, että sä teit väärin. Lapsellekaan ei voi sanoa, että hei, älä vittu koske uuniin, idiootti. Sä tuut keittiön seuraavan kerran sit, kun sä oot aikuinen. Vaan sille täytyy selittää, että miksi, että se uuni polttaa ja se on vaarallista. Ja tämän takia näin ei voi tehdä, mutta ymmärrä se, niin sä voit vielä toimia tässä keittiössä myös mukana. Ymmärrättekö te? Ja toinen ihan vitun tärkeä asia olisi vaan se, että käydään ulkona. Käydään enemmän ulkona, liikutaan, urheillaan. Se auttaa siihen ylimääräiseen ahdistukseen, mitä tämän kaiken muun paskamyrskyn keskellä vielä tulee siitä vaan, että me ollaan niin paljon kotona ja yksinämme oltu. Vähemmän omia ajatustenkaan vaan siellä sisällä lukemassa sitä somea ja enemmän oikeasti tuolla vaikka hölkkäilemässä tai mitä ikinä. Se tekee erittäin hyvää, mä lupaan. Okei, mutta ehkä tällä mennään tällä kertaa ja ei muuta. Hei hei.